ajatuksen lähteä toteuttamaan lapsuuden haaveita ja alkaa luistella naismoodissa, vaikka syntyperäisin olenkin mies. Ja sieltä on niin kuin 9 vuotta aikaa, eli siihen 9 vuoteen sisältyy aika paljon. Eli kun lähdetään ihan nollasta, niin ihan jo sitä, että pysyy pystyssä 2 jalalla, pysyy pystyssä 1 jalalla ja sen jälkeen rupeaa niin kuin uskaltamaan tehdä jotakin siellä jäällä. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa kisaamaan ja esiintymään näytöksissä ja niin edelleen. Että sanotaan, että aika kivaa ura on ollut, mutta tietysti korona tuli vähän sitten väliin, että se sitten sotki kuviota. Mutta eteenpäin mennään ja homma jatkuu. Mahtavaa. Näiden EM-kisojen slogan on "Tule sellaisena kuin olet".